Sä et todellakaan tuu voittaa mua. Hei, nyt mä otan sua raiveleista kiinni. Morjesta, morjes, ruuhkis tässä terve pitkästä aikaa. Meillä on tänne pikku pelisessio nyt lauantai aamun kunniaksi Lassin kanssa. Latasin eilen. Mikä tää oli, känge? Gang Beast-pelin, joka on ihan super hauska. Ehkä vähän liiankin jännittävä mulle, koska tulee sitten vähän huudettua. Äiti! No? Kato tänne. Ei saa ampua kasvoja. Mä ammun sua. Vaan. No kato tänne. No. Elämää poikien kanssa. Vähän väliä saa jostain nerfipanoksen. Hanuriin taikka johonkin muuhun ruumiin osaan. Tiedättekö muuten sen biisin, missä lauletaan jotenkin? Se on mieslauleja. Se menee jotenkin, että puoltakaan sun kivustas en voi tietää. Se on niin kuin nyt tosi ajankohtainen. Mä en ala mitään valitusvirttä tässä nyt pitämään. Mä en halua. Mä haluan keskittyä nyt vaan niin kuin hyviin asioihin. Tehdä pieniäkin asioita, jotka edes vähän tuo mulle semmoista niin kuin iloa ja valoa, tiedättekö. Ja sitä toi mulle nyt vähän tämä, että mä jaksoin meikata ja laittaa tukan. Niin mulle tuli siitä nyt vähän semmonen parempi mieli niin kuin hetkeksi aikaa. Poikki olen tästäkin urakasta, että vaan niin kuin laittautuu, niin tuntuu, että pitäisi melkein nukkua päiväunet tässä välissä. Eilen mä vein kaikki noi roskat sun muut tonne kierrätykseen, niin sekin tuntui ihan kun olisi maratonin juossut tai puolimaratonin. Mä olin niin poikki, että sitten oli pakko taas lepäillä. Ja tää on tätä ihanaa sairautta nimeltään MS-tauti. Se on nyt mun kaveri, tai pakko sanoa, että ystävä, koko mun loppuelämän. Mä vaan toivon, että se kohtelee mua mahdollisimman lempeästi. Eikä riehannu niin sanotusti. Noin. Me ollaan hypätty ajas eteenpäin, kello on kohta 2. Mä kävin vähän uskoamassa ihmisiä tonne juna-asemalle, tai siis junan korvikkeena liikkuu nyt linja-autot. Ja sitten haen tyttären tuolta vähän matkan päästä. Ja nyt mä teen tämmöstä vähän myöhäisempää lounasta kotona oleville lapsille, ja sit myöhemmin tänään pitäisi tehdä hampurilaisia. Ja vaikka itse sanonkin, niin nyt tuoksu on niinku 5/5. Riisi on tulos täältä. Sit mä pilkoin valmiiksi näitä leipiä ja ruokaa varten. Apua. Joo.
kurkku. No se on kurkku. Onko se hyvää? Nyt syödään ruokaa. Se on yksi sun lemppariruuista tuo kana. Niin, niinku on tämmönen sairaus, jossa on hyvin paljon näitä, sanotaan, että näkymättömiä oireita. Eli Lassi toi vähän tuntu. Niin, eli kehossa tapahtuu asioita, joita sinä tai kadunkulkija tai mun lapset tai kukaan muuka ei näe, mutta ne tapahtuu mun kehossa koko ajan. Ja minä kyllä tunnen ja huomaan ne. Ja ne vaikuttaa mun jokapäiväiseen elämääni. Mutta tää on niinku siitä kiva tosiaan, että sit saatat joutua selittelemään, että miksi sulla on niin vaikka paha olla tai muuta, koska voi olla, että sä näytät normaalilta, mutta sä et todellakaan tunne itseäsi terveeksi, mutta me ruvetaan nyt syömään. No niin, Lassi teki oikein herkkuaterian. Yes. Ja hei, semmonen juttu. Mä oli hetken tossa Toivon kaa pötkötiin sängyllä. Kurkkasin Janitan noit videoita, että mitä hän on julkaissut. Et kattelen vielä satunnaisesti Janita on videoita. Siis tiedän, että teitäkin on osa siis seuraa myöskin Janitaa ja niin poispäin. Niin kun hän puhui niinku siitä, että kun on nyt saanut 4 vuotta tehdä yrittäjänä työkseen YouTubea ja näin poispäin, niin mä siis muistan, kun mä oon itse aloittanut tekee videoita 2017. Herran Jumala, nyt on muuten toi. Niin. Eli nyt tässä helmikuussa joo, on tullut muuten 7 vuotta meikäläisen YouTube-uraa täyteen. Nyt ollaan siis 7 vuotta. Äiti on tehnyt 7 vuotta videoita. 7 vuotta! Niin mä muistan, me oltiin Facebookissa, oli joku aikuistubettajat-ryhmä tai joku tämmönen muistaakseni. Ja mä aloin siis katteleen Janitan videoita, kun hänellä oli ihan siis ripaus tilaajia, että olisiko ollut 300. Sitten pikkusen nousi ja pikkusen nousi. Niin kuin että pikkuhiljaa, että pitkään oli niin kuin se muutama satane ja sitten se lähti niin kuin siitä nouse. Mullahan kävi tosiaan siis niin, mullahan näkyy tuo, että mulla on se reilu 14 000 tilaajaa, mutta siellä on semmosia niin kuin haamuseuraajia. Eli 2018, kun mä tein ton Lapset sai ostaa mitä halusivat videon ja se lähti leviään. Ja sillähän on nyt kertynyt 1,5 miljoonaa näyttökertaa. Ja se oli niinku se ensimmäinen tämän tyyppisistä videoista. Ja sitähän on siis, monet on sitten sen jälkeen sitä niinku plagioinut ja näin. Niin siitähän se mun kanava lähti niinku nousuun. Että ihan yhtäkkiä siitä muutamasta sadasta noustiin niin, että olikin yhtäkkiä 10 000 tilaajaa. Ja se vaan niinku, en mä tiedä, lähti meneen näin. Mutta itellä ei sit niinku siinä kohtaa ollut rahkeita siihen, että olisi, tiettäkö, siinä kohtaa lähtenyt niinku miettiä sitä työntekona. Että mä oon aina jotenkin, tää on mulle vähän niinku semmoista päännollausta. Eli tää on mulle niinku harrastus, tää on niinku siihen normaaliarkeen ja tämmöiseen, niin varsinkin se editointivaihe, eli se videon luominen on mulle niinku se, mistä mä tykkään kaikista eniten. Se on niinku se, mikä on mulla sydäntä lähinnä. Niin, mihin mä jäin. Niin, ja sitten kun on palannut töihin ja näin, niin se aika vaan ei riittänyt enää ylipäätään niinku videoiden tekemiseen. Ja nyt on taas sama tilanne, että kun mä oon töissä, niin ei. Kun sä oot 40 tuntia töissä viikossa plus työmatkat, niin ei sul vaan riitä. Ei siihen vaan riitä millään muotoa se niin kuin aika ja panokset, kun on niin paljon kaikkea muuta.
tekemistä tuossa arjen pyörittämisessä. No et nythän on viikonloppu, niin mikäpä tässä on kuvaille sitä. En tiedä missä kohtaa päivää mä ehdin tän editoimaan. Tai nämä voi olla, että huomenna aamulla kun on sunnuntai. Mutta tota... Niin. Niin. Mut joo! Eli siis hienoa. Janita tuskin näkee tätä mun videoa. Mä vähän veikkaan, mutta jos näet, niin terkkuja. Oltiin Tupekonissakin silloin joskus samaan aikaan. Meillä oli sama toi meet and greet. Niin siellä oli ihme mutsi, minä ja sitten Janita Koo. Me kolme oltiin siinä samalla pisteellä jakamassa nimmareita sun muuta. Mut joo. Ja taas tuli nerffiä tonne jalkapohja. Onneksi mulla on mulla on vähän toi tunto pois siitä, niin se ei oikein tunnu miltään. Se hyvä puoli tässä sairaudessa on, että tälläkin hetkellä kun on tuntopuutokset aika voimakkaana, niin ei tommoset nerffipanokset paljon meinaa kuittele. Tadaa! Hyvä minä. Hukkasin kameran vol 100. Mä en löytänyt yhtäkkiä kameran mistään. Tämmönen puupää kun on nykyään, niin juu. Tämmöstä tapahtuu. Pistetään myös tämä ihana lukulamppu päälle. Tästä mä tykkään. Ai ai. Hän on niin söpö. Ja hei, tuo taustalla katson on Toivon tekemä unisieppari. Hän teki päiväkodissa unisiepparin meille ja se on tosi söpö. Mä otin ton jatkoponnarin pois päästä, kun se on niin piukka, että tulee päänsärky. Ei pysty pitämään sitä. Oota. Missä Lassia? Missä? Mihin Lassi meni? Missä? Täällä! No onko? Täällä. Täällä. Toivo on ihanassa iässä, kun hän nyrpistelee nokkaansa heti, kun ei joku mieluisi. Sä luulet, että näitä ei oikein superhyviä. Mä avasin tää. Sitten tuli haistaa ton pussin reunalle, jos on sellainen... Mut pakko oli syödä silti. Nää on näitä Estrellan maalaissipsejä, cheddar ja punasipuli maustettuja. Kun tuo meidän lähikaupassa ei ollut eilen noita niitä... Mikä se on, se sokeroitu punasipuli? Vai mikä se on? No kumminkin semmonen niinku liilan värinen pussi. Ne on ihan törkyhyviä. Niitä ei ollu, niin kokeillaan nyt näitä. Susta tulee vissiin joku hevilauleja. Oh, mä en jaksa. Mä oon ihan kuollu. Kello on nyt 8. Pojille tuli joku ilta. Hepuli hopuli vielä. Syötiin tuossa just vielä tämän päivän toinen ruoka ja sitten herkuteltiin vähän irtokarkeilla. Mutta nyt on niinku niin. Mä oon 7 noussut ja... Eija! Mä oon... Eija! Eti
kuulkaa, että äiti nukahtaa tähän Lassiin sängylle. Niin. Mä olen, että mä nukahdan ton leivin viereen. Pärjäättekö? Sitten nukahda siihen. Enkö mä saa nukahtaa tähän? No tuu se tänne äitin kanssa nukkua. Niin. Hyvä, että mennään omaan sänkyyn. Sanoksi kameralle heippa? Ei se on teidän heippa. Päivä. Sano hei hei. Ei sitten. Mut joo, kiva kun olit katsomassa tätä videoa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Aivan.